Kun puhutaan Suomen osallistumisesta Milanon triennaaleihin, niin usein ajatellaan 50-luvun, 60-luvun triennaaleja. Ja silloin ehkä ei aina muisteta, että triennaaleja oli aikaisemminkin. Ja erityisesti tekstiilitaiteen kannalta nämä aikaisemmat 30-luvun triennaalit ovat erittäin kiinnostavia. Tässä on takanani Martta Taipaleen kuvakudos, helsinkiläinen kuvakudos, joka on ollut vuoden 1933 Milanossa triennaale-näyttelyssä Suomen osastolla. Tuon osaston suunnitteli Harri Rönneholm, huonekaluarkkitehti, ja hänen assistenttinaan näyttelyssä oli Marian Strengel, tuore tekstiilitaiteilija. Tuosta Suomen osallistumisesta saatiin kaiken kaikkiaan muistaakseni melkein 40 palkintoa ja tekstiilitaiteelle tuli peräti 16. Ja tämä Martta Taipaleen kuvakudos on yksi niistä. Itse asiassa voidaan pitää mielessä se, että tekstiilit ovat olleet aina mukana, kun Suomi on esiintynyt Milanossa triennaale-näyttelyissä jo vuonna 1924, jolloin triennaale-näyttely järjestettiin, tai silloin se ei ollut vielä nimeltään triennaale, mutta järjestettiin Monzassa tämmöinen kansainvälinen taideteollisuusnäyttely, niin siellä oli mukana tekstiilejä Suomesta, Suomen käsityön ystäviltä muun muassa sekä taideteollisuus Kunst Industrie -nimiseltä yritykseltä. Ja tekstiilitaide, tekstiilisuunnittelu onkin ollut maailmansotien välisenä aikana Suomessa se, jota usein pidettiin taideteollisuuden kuninkuuslajina, eturivin taidemuotona. Ja ne palkinnot, mitä tuolla vuonna 1933 Milanossa saatiin, ne antoivat tunnustuksen nimenomaan tälle hyvin menestyneelle monien taiteilijoiden rikkaalle taidemuodolle, tekstiilitaiteelle. Milanossa tuolloin palkittiin nimenomaan kutojien tekstiilitaidetta, ja tämä Martta Taipaleen kuvakudos on siitä hyvä esimerkki. Se on siis tosiaankin, sen aiheena on Helsinki, ja siinä voi nähdä keskellä tuomiokirkon. Tuolla yläreunassa näkyy uuden eduskuntatalon, vuonna 1931 valmistuneen eduskuntatalon ääriviivoja. Tuolta Helsingin tärkeistä rakennuksista voi erottaa myös yliopiston rakennuksia, Kallion kirkon, rautatien aseman tornin. Eli tämä todellakin kertoo siellä Milanossa näyttelyssä Helsingistä suomalaisena, varsin mannermaisemana, hienona pääkaupunkina. Tekstiilinä tämä on aivan erityinen, niin kuin monet tuon 1930-luvun taiteen kuvakudokset. Oikeastaan nämä ei ole kuvakudoksia sanan varsinaisessa merkityksessä. Nämä on tekstiilejä, jotka on kudottu aika vapaalla tekniikalla, vaikka tuo tämmöinen kuvaesittämisen tapa, esimerkiksi tämmöinen kaupunkikuvan esittäminen, asettautuu esimerkiksi gobeliinien, tämmöisten eurooppalaisten suurien kudottujen kuvien perinteeseen, niin tekniikaltaan tämä on huomattavasti yksinkertaistettu, ja siinä on erityistä semmoinen pelkistäminen ja monenlaiset materiaalit, materiaalin rouheus ja tekniikan karheus, joka tuo tähän koko kuvaan aivan omanlaisensa ilmeen. No, Martta Taipale on yksi näistä kiinnostavista tuon ajan tekstiilitaiteilijoista, joka sitten tuli myös kansainvälisesti hyvin tunnetuksi. Sinänsä hänen uransa edustaa aika hyvin suomalaisia tekstiilitaiteilijoita tuolloin maailmansotien välisenä aikana. Monilla oli kiinnostus lähteä toteuttamaan kudottuja tekstiilejä oman yrityksen, studion, yksittäisen kutojan tai useamman kutojan voimin. Martta Taipale kutoi itse näitä tekstiilejä. Ja kiinnostava yksityiskohta on se, että tuossa Milanon triennaalissa 1933 oli paljon myöskin hyviä suomalaisia keramiikkataiteilijoita esillä, nimenomaan naissuunnittelijoita keramiikan alueella. Ja Martta Taipale myös teki tuossa uransa alkuvaiheessa keramiikkaa. No, erityinen Martta Taipaleen kohdalla on se hänen kansainvälinen uransa, joka liittyy myös näihin samoihin aikoihin. Hän pongahti julkisuuteen Yhdysvalloissa
Hänen töitään oli esillä 1939 Golden Gate-näyttelyssä ja myöhemmin sitten 40-luvulla hänen töitään oli esillä useammassakin näyttelyissä, ja hän vihdoin 50-luvulla itse asiassa muutti sitten Yhdysvaltoihin ja toimi siellä hyvin vaikutusvaltaisena taidetekstiilien opettajana. Hänen oppilaitaan ovat olleet muun muassa Leonor Tawney, joka kävi täällä Pohjoismaissa Suomessakin tervehtimässä Martta Taipaletta ja oppimassa hänen erityistä tyyliään, tätä kuvan käsittelytapaa ja itse kutomista. Ja hänen mentorinsa ja varsinainen asianajajansa siellä Yhdysvalloissa oli kuuluisa tekstiilisuunnittelija Dorothy Liebes, joka itse asiassa 1939 Golden Gate-näyttelyn tekstiiliosaston kuratoi. Ja Martta Taipaleen tekstiilejä onkin yhdysvaltalaisissa kokoelmissa, muun muassa Chicagon taideinstituutin kokoelmissa. Juuri näitä kauniita kuvakudoksia, joissa on erityisellä omalla tavallaan tyylitelty kuva-aiheita, ja niissä värien käyttö on aivan omaperäinen ja upea. Hän jatkoi vielä toisen maailmansodan jälkeen näiden kuvakudosten tekemistä. Milanossa vuonna 1933 oli Martta Taipaleen Helsinki-kuvan lisäksi myös toinen kuvaus Helsingistä, ja se oli Eeva Anttilan käsialaa. Eeva Anttilan oli tekstiilitaiteilija, joka teki pitkän uran nimenomaan kuvakudoksen kehittäjänä, kutojana, ja tämä kuva kaupungista, Valkoinen kaupunki, kertoo hänen kiinnostuksesta työskennellä kudonnan sidoksilla, rakenteilla ja myös uusilla materiaaleilla. Myös tuossa Martta Taipaleen tekstiilissä läheltä katsottuna näki, että siellä oli jännittävästi perinteisten luonnonmateriaalien lisäksi esimerkiksi metallilankaa ja jotain uudenaikaisia ehkä sillamateriaaleja tai jopa muovijohdannaisia. Mutta varsinkin tästä Eeva Anttilan tekstiiliä läheltä katsaessa näkee, miten langat kimmaltavat ja tämä kaupunkikuva muodostuu melkeinpä tämmöisenä heijastuksena vedestä. Eeva Anttila tosiaankin teki pitkän uran kuvakudoksen parissa, teki hienoja muun muassa 50-luvun alussa Suomen Pankkiin suuren Työ ja elämä kuvakudoksen, hyvin figuratiivinen, hieno iso teos, jonka hän itse kutoi. Ja tästä 30-luvun vaihteessa Eeva Anttila profiloitui hienolla tavalla, erityisellä tavalla tekstiilitaiteilijana kirjoittain, kuvaten sitä uutta ammattikuntaa ja myös sitä vahvaa asennetta, mikä näillä taiteilijoilla oli tekstiilin tekemiseen, nimenomaan kudonnan kehittämiseen taidemuotona. Ja mä mielelläni siteeraisin nyt Eeva Anttilaa tuolta ajalta. Hän kirjoitti vuonna 1933 tekstiilitaiteesta, modernista tekstiilitaiteesta, ja kuvasi tuota aikaa, siis 30-luvun alkoa, siitä, miten uusi purkautuu kuorestaan kuin pikajunan vauhdilla. Kuten tästä tekstiilistä näkyy, tämä ei ole perinnetekstiili, ja hän halusikin tehdä voimakkaasti eron sen semmoisen perinteisen kutomisen ja jopa myös tämän eurooppalaisen gobeliiniperinteen välillä tähän suomalaiseen uuteen tekstiilitaiteeseen, ja korosti, että nämä kuvakudokset eivät ole kahvelilla nakutettavaa iäisyystyötä, niin kuin nuo vanhanaikaiset gobeliinit, vaan hän näki tämän tekstiilien taiteen hyvin modernina. Ja nyt lainaan Eeva Anttilaa siis vuodelta 1933. Hän kuvaa siitä, että miten tekstiilisuunnittelijat, tekstiilitaide ovat niin kuin eturivissä uuden luomisessa. Eeva Anttila kirjoittaa: "Aivan luonnollista on, että nykyinen kausi kulkee kokeilun merkeissä, vieläpä siinä määrin, että vanhat perinteet heitetään kiireesti yli laidan. Pakottava halu tutkia erilaisia ainesyhdistyksiä, värivaikutelmia,
uusia kudontatapoja on aiheena sellaisten uusien kuosien syntyyn, joita ei ennen ole käytännössä tavattu. Värien ja aineisten tuntemus yhtyneenä oikeaan tyylitajuun muodostavat nykyaikaisen tekstiilituotteen olennaisimmat edellytykset. Tämä on aika hienosti kuvattu Eeva Anttilan lainaus tosiaankin vuodelta 1933. Ryijyillä, suomalaisilla taideryijyillä on ollut aina paikkansa kansainvälisissä muotoilunäyttelyissä. Itse asiassa 1950-luvulla kiersi maailmalla useampiakin suomalaisista ryijyistä kertovia ja näyttelyitä, ja niissä oli mukana paljon aivan tuoreita uusia tulkintoja tästä perinteisestä tekstiilistä. Kirsti Ilvessalon palokärkiryijy palkittiin Milanon Triennalessa vuonna 1956, ja se on itse asiassa yksi harvoja suomalaisia ryijyjä, tekstiilejä, jotka ovat päässeet maailman tunnetuimman muotoilumuseon, Victoria and Albert -museon kokoelmaan. Kirsti Ilvessalolla on erityinen historiansa, oma historiansa ryijyn suunnittelijana. Hän toimi pitkään Suomen käsityön ystävissä tekstiilisuunnittelijana, kutomon johtajana, suunnitteli yritykselle kudottuja tekstiilejä, sisustuskankaiden mallistoja, myös jonkin verran ryijyjä, paljon kirjontatöitä. Ja tämän jälkeen hän perusti oman yrityksensä ja erikoistui juuri ryijyihin. Hänellä oli oma kutoja ja hän toteutti useita hienoja moderneja ryijyjä 60-luvulla 70-luvulle alkuun asti. Tämä on sitä varhaisempaa Kirsti Ilvessalon kautta 1950-luvun alusta, jolloin hänen suunnitelmissaan Suomen käsityön ystäville näkyy vahva graafinen ote, hieno uuden tyyppinen sommittelu tekstiileissä. Monissa Kirsti Ilvessalon rakastetuissa ryijyissä on luontoaihe ja tässäkin palokärki. Siinä näkyy palokärjen kirkkaan punainen päälaki ja tumma musta keho. Ja siellä ehkä nuo siniset täplät, itse olen ajatellut, että voivat kuvata jotenkin välähdystä palokärjen silmästä tai siiven lentäessä, mustan siiven väläyttäessä auringonvalossa sinistä sävyä. Kirsti Ilvessalo oli Helsingin taideteollisen oppilaitoksen kasvattaja, ja kun hän tuli Suomen käsityön ystävien suunnittelijaksi, hän oli oman sukupolvensa lahjakkaimpina pidettyjä ja erityisesti uudenlaisesta tämmöistä modernista pelkistävästä tyylistä tunnettu ja arvostettu tekijä. Ja Arthur Brummer, joka oli hänen opettajansa aikanaan taideteollisuuskeskuskoulussa, kuvaili Ilvessalon tyyliä, sanoi, että hänellä on sellainen kireämpi tekstiilin tuntu. No, se voi kuulostaa vähän oudolta, mutta se tarkoittaa sitä, että hänellä on hyvin vahva kompositio, sommittelutaito ja juuri tämmöinen graafinen, esimerkiksi mustan käyttö tai ääriviivojen käyttö, joka sitten tuo näihin tekstiileihin semmoista jämäkkyyttä, ja ne on valtavan hienosti todellakin sommiteltuja. Palokärki on yksi Ilvessalon ryijystä, jota on valtavan paljon toteutettu koteihin ja jopa plagioitu niin kutsuttuina tämmöisinä markkinaryijyinä tai toriryijyinä. Eli mallihan sinänsä on Suomen käsityön ystävien omaisuutta, ja käsityön ystävät on myynyt tätä satoja kappaleita vuosien aikana, tätä palokärkiryijyä, kuten muitakin Ilvessalon ryijyä. Mutta se oli niin kiinnostava malli, että siitä haluttiin ihan lehtikuvien perusteella kopioida, joka tarkoittaa sitä, että Ilvessalon monet ryijyt ovat suomalaisissa kodeissa tuttuja ja rakastettuja tekstiilejä. Uura Simberg-Eerströmin ryijy Neljä väriä sai Milanon Triennalessa vuonna 1957 Grand Prix-palkinnon, tai taisi olla paremminkin niin, että
hänen koko elämän työnsä palkittiin. Uura Simberg-Eström, eli Uura Beata Simberg-Eström koko nimeltään, oli ryijytaiteilija sanan varsinaisessa merkityksessä. Hän työsti Suomen käsityön ystävien kutojien kanssa uniikkeja taideryijyjä. Hänen tavaramerkkinsä on tämmöinen pointillistinen väritaide. Ja tässä ryijyssä 4 väriä onkin oikeastaan, se sisältää komman. Eli vaikka tässä on hyvin pelkistynyt sommitelma, 4 värialueeseen perustuva teos, kuva, niin ne 4 värialuetta koostuvat yli 70 värisävystä. Eli ryijy rakentuu todellakin erivärisistä langoista yhdessä semmoisessa nukassa, joka solmitaan. Se on solmittu pintaan tämä nukka, niin on, voi olla 4 eri väristä lankaa. Ja tässä työssä todellakin on käytetty 70 eri väriä. Eli tosiaankin nämä upeat sävyt, syvyydet ja se elävyys väripinnoissa, niin syntyy todellakin tämmöisestä pointillismista. Se on optinen muodostuma ihmisen silmässä, kun nämä värit muodostuvat. Monet Uura Simberg-Eströmin ryijyistä ovat juurikin tämmöisiä geometrisiä kompositioita, abstraktioita, eivät esitä mitään, mutta itse hänelle taiteilijoina ne pystyivät tai esittivät esimerkiksi luontokuvia tai tämä värien syvyys, värisävyt, inspiraatio niihin löytyy usein luonnosta. Tämä 4 väriä ryijy on hyvä esimerkki siitä, että vaikka tässä on yksinkertainen periaatteessa tämä ryijyn kompositio, niin sen kutominen vaatii suurta ammattitaitoa. Alun perin Uura Simberg-Eströmin kaikki ryijyt olivat uniikkeja yksittäiskappaleita, joita valmistivat vain käsityön ystävien kutojat, kunnes sitten myöhemmin näistä pystyttiin luomaan semmoisia niin kutsuttuja mallistoryijyjäkin, joita pystyi ostamaan ja valmistamaan itsekin. Mutta tämä esimerkki 1950-luvun Milanon Triennale-näyttelyssä sai palkintonsa nimenomaan tämmöisestä taideilmaisusta, sisustustekstiilin tai sisätilojen tekstiilisen taiteen merkeissä. Tässä vitriinissä on esillä Duura Jungin suunnittelema viivaleikki tai viivojen leikki niminen damasti pöytäliina, joka palkittiin Milanossa vuonna 1957, eli samana vuonna kuin tuo oli esillä, kun äsken näkemämme Uura Simbergin 4 väriä. Duura Jung on yksi 1930-luvulla uransa alkaneista tekstiilitaiteilijoista, ja hän perusti myös oman kutomonsa, kuten monet tuon ajan taiteilijoista, ja tuolloin hän suunnitteli ja toteutti paljon sisustustekstiilejä, kudottuja sisustustekstiilejä. Myöhemmin urallaan hän erikoistui damasteihin, kuvallisiin esittäviin tekstiileihin, kirkkotekstiileihin. Jo 1930-luvulla hän suunnitteli teollisuudelle damastimalleja yksityistilauksista, eli samoin kuin tämäkin viivojen leikki, pöytäliina, niin noita toteutettiin Tampellan tehtaalla Tampereella. Tämä malli, viivojen leikki, on Duura Jungin tuotannossa aika erityinen. Se on sommitelmaltansa varsin nerokas, pelkistä viivoista, piirrosviivoista muodostuva kuva-alue pöytäliinalle. Ja hyvin tämmöinen graafinen, voimakas idea, joka toteutuu hienossa, pellavaisessa, teollisesti kudotussa damastikan kanssa erinomaisella tavalla. Nämä Tampellan pöytäliinat ovat tänä päivänä keräilykappaleita, eli niiden se pellava materiaali on hyvin hienoa, ohutta, kiiltävää. Ja nämä Duura Jungin rakastetut mallit ovat myös semmoisia arvokkaita sukupolvelta toiselle säästyneitä juhlapöydän liinoja.
Pöytäliinat ylipäätänsäkin liittyvät tietyn ajan kulttuuriin, ja damastipöytäliina on näiden ikään kuin tekstiilien kuningatar, eli sitä käytettiin juhlapöydän liinana, ja Durejung suunnittelikin Tampellalle monta tämmöistä juuri juhlapöydän liinaa. Tätä viivaleikkiä on ollut tuotannossa aika pitkän aikaa 1950-luvulta lähtien, ja sitä on toteutettu varsin erilaisissa värityksissä, ja sitä on tehty esimerkiksi vaaleanpunaisena tai vaalean vihreänä sävytyksenä, ja näihin sävyjen valintaan myös taiteilija itse osallistui. Mut sinänsä viivojen leikki, viivaleikki, damastiliina kuvaa hyvin sitä 50-luvun henkeä, mitä voidaan esimerkiksi tekstiileissä tai huonekalusuunnittelussa Triennaleen esityksissä nähdä, semmoista selkeyttä, puhdaslinjaisuutta ja semmoista materiaalien juhlaa, hienojen materiaalien juhlaa.